Attention, people of Stanton. Ones in charge. We are Xenothreat. Spawnauspiste toi sänky. Hälytysajo kyseessä. Ihan hyvä vinkki, että laskeudu ensiksi tuonne rest-toppiin. Me tarvitaan, mutta puuttuu 2 tykkiä aluksesta. Sain aseet tästä. Noin.
Siksi ilmoittautumaan, että tässä onkin aika paljon pelaajia paikalla. Kaikki pelaajathan ei välttämättä ole ystävällismielisiä. Ainakin joistakin oli tosi hauskaa lähteä ampumaan pelaajia viime tapahtumassa. Tuossa on Brexite, se on 600 kilohan päässä. Mennään sinne kvanttia, jolla... Etsiä. Ne on valkoisia pisteitä. Mä autan ton pistämään paaliin. Vanguardi. Sitten vaan taistellaan. Ambulanssilla taistelu. Tässä toinenkin paali. Lisää. Joku voi huolehtia noista, mä menen tutkimaan noita raunioita. Ne on sitten nimennyt nää alukset nyt. Mikä on hyvä juttu. Tää on pahus. Kevyt hävittäjän kanssa taistella. Tällä pussilla. Tässä on hyvin nyt pelaajia paikalla on. Okei. Okay. Kaatusimmeko? Taisimme kaatua. No niin, me päästiin takaisin alukseen ja vielä avaruuteen ja tää on ihan loistavaa. Tuolla on nimi, toi on pelaaja-alus.
Aegis Hammerhead. Pelaaja Hammerhead, joka on punaisena, eli se on vahingossa ampunut omaa tai jotain muuta tällaista. Andromeda näyttäisi ampuvan sitä. Eli joko toi on pelaaja, joka on tullut niinku tänne tämän hauskaa muiden kustannuksella. Koska tuossa täytyisi olla oikeasti kunnon miehistä tuossa Hammerheadissä, että sitä kannattaa lentää. No, mulla ei ole taistelualusta, niin... Tuossa näkyy jotain. Siinä on hylky. Ruudun päivitys pomppii. Tuossa on Bravo selkeästi. Tästä edestä me halutaan lähestyä takaa. Hyvä lakipiikki tossa. Tää on ystävällismielinen MSR. Saattaa olla tää nauhoitus, mikä... Tää sitten ne toin webbikamera. Webbikamera on jostain syystä lagannut mulla aikaisemmin, kun on Star Citizenia nauhoitellut. Voisin kokeilla ilman sitä. Okei. Okay. Noin. Ollaan paikalla. Tän jälkeen niin upsista. Lisää vihamielisiä. Tulossa kohti. Just kun pitäisi ruveta tyhjentämään tuota alusta. Okei. Okay. Meitä ehkä suojellaan. Nyt sitten... Tää on Tämä on sitten hyvin vaarallista. Onhan mulla... Noin. Se oli. Painovoima vähän pyöräytti. Anyway, toi ovi pitäisi saada auki.
Ah, joku ampuu. Pahus. Mä luotan tohon noin niin muihin pelaajiin ja yritän niinku... Tästä pääsee ehkä sisään. Vahva ehkä. Okei, tässä on toi rahtitila, mihin pitäisi päästä sisään. Tämä on väärä reitti. Yksi paikka, mistä pitäisi päästä. Nimenomaan. Tykkitorni. Toi ei ottaa kyllä osumaa toi mun alus. Jotain viisi erilaista paikkaa, mistä tähän hylkyyn ainakin ensimmäisessä Xenotretissä pääsi sisään. Joo, tommonen tosiaan. Tommonen. Näköjään kypärässä toi. Okei, eli tykkitorni todennäköisesti on ainoa keino. Ja se on yläpinnalla. No, siinähän on. Ei tulla niskoille alas. Okei. Hostiileja. Yksi koko paikka tyhjentyy. Katsoa väärään suuntaan. Ja täällä myös saa niin kuin ilmaisia aseita. Okei. Okay. Yritetään ampua tuosta suunnasta. Tää on just niinku PvP ja muihin tämmösiin mättelyihin tarkoitettu tämä alus. Mä oon niinku ihan yläkannan. Näsiä ammutaan ulkona jatkuvasti. Tämä ei ole yhtään kivaa. Varsinkaan se. Lähinnä, no, mua huolettaa noin muut pelaajat. Niin se MSR... Upsista. Toi taitaa olla pelaaja. Tämä ruudun päivitys olisi parempi, niin voisin ehkä onnistua paremmin tässä. Kokeilen, jos mä pistän ton face-kameran pois päältä, että parantuuko ruudun päivitys.
tää on jostain syystä aikaisemmin toiminut. Ne ei ole sitten mitään ruudin keksijöitä nää tekoälytyypit, mutta se saattaa ampua joskus tarkasti. Ja mä vihaan näitä punaisia valoja. Kuka ikinä keksikään tämmöset hätävalot. Sieltä ei saada selkää. Ne piraatit on vallannut tän aluksi. Aika reilu toi lagi tällä hetkellä, mutta kokeillaan. Tuo kuulostaa aluksen tulitukselta. Ja on sikäli hassua, että avaruudessa ei ole niin paljon ilmaa, että ääntä ei pitäisi kuulua. Mutta niin, joo. Okay. Joo. Vaimo kutsui syömään juuri. Se olisi ihan hyvä idea. Kun huomataan, että täällä jää myös hirveä kasa aseita, niin voi jumala. Okei. Tämä voi tietysti päättyä hyvin hitaasti. Pääsin syömään ja pelaamaan SWAT. Kaveri kutsui tuossa noin niinku juuri. Tuosta pääsin muutenkaan luukun kauttakaan sydös. Tai alas. Niin. Kaasuryhmä just kutsuu pelaamaan. Tää on kyllä aika spookia. Tää on varmasti täynnä vihollisia. Tuolta ylhäältäkin voidaan ampumaan.
No niin. Mä oletan, että... Nää täytyy ensiksi vapauttaa tästä nää. Noin, sinne se menee. Tää on kvanttiherkkää. Eiku. Tää on räjähtävää. Akryksiä. Se oli kai. Se oli mun mielestä kvanttiherkkää. Tai siinä pitäis sanoa. Olikohan se vihreä nyt? Explosive material. Okei. Okay. Tää saattu olla, että tätä ei se saa heitellä. Tää on kiva osuus tästä pelistä, mä tykkään. Vihreä vai keltainen mikä? Joo, vihreä on kvantti. Otan tota noin niin... Jotain muuta kuin kvantti juttuina. Heittelen vaan tonne, että se on generaattori. Herra Newtoni työntää tuolla. Ainakin mulla on katuuskottava alus tähän hommaan. Taistelun äänet on vähän ehkä hermostuttavia. Kiitos. Niin kuin näkyy, niin tässä on 23 minuuttia aikaa. Tosiaan... Viedä johonkin, ennen kuin se poksahtaa. Ketä pyöree vihreä? Tää on... herkkää. Oh, ja Idris on jo matkalla. Yeah.
Ja avaruusmies piti olla. Katsotaas nyt, että ei ole räjähtäviä. Nää on... Tuossa näkee... 20 minuuttia aikaa. Tää on kvantti. Tää on kvantti tota noin niinku... vaikutteinen, eli sitä me ei haluta. Rami muuttaa. Koska heti kun mä käynnistän kvanttia jo, niin box. Mä saattanut itse pistää kiinni. On täällä pitänyt alusta. Irtautumismanööveri. Mä niin paljon nopeutta, niin ne ei yksinkertaisesti ehdi mua napata. Vaikka olisi minkälainen laivasto. Ja nyt ne olis... kvanttipaketit olis räjähtänyt jos. Täälläkin on joo, täällä on taistelu menossa. Täällä on taistelu jo menossa, mä joudun tekemään... joudun kytkemään... valot päälle ja toivomaan, että mua ei ammuta. Idris is getting ready to shoot. Idris. Siirtää tätä alusta. Jätän sen käymään. Piko saa huolehtia aluksesta. Toivotaan, ettei tähän tule osumia silloin, kun mä oon viemässä tuota huoltovarusteita. Terve pojat ja tytöt. There's a cargo terminal over there that should sort you out. Yo. Idris is getting ready to shoot. Ettekö te enää osta näitä? Pahus. Jesus.
That Idris is charging up its main gun. Mulla on vaan kaksi. Päätykin edestä just lensin. Mä kahdella laaserilla oikeastaan pärjää tässä taistelussa. Ja mulla on räjähtävää lastia. Nyt kuvittelen, että jostain syystä mä oon vieläkin menettänyt noin mun. Energy build up on that Idris. Ohjuksia spammi. Lyö, se meni aika lähetä. Nokassa niin tulee isolla aluksella ei oo suojia, niin kannattaa. Miten he on rahtilaivakin? Look alive! Idris's main gun is charging up. Okay, people, that javelin's taking a lot more damage than I'd like. Let's protect it. Okay. Runkovaurioita tuli. Suojia. Oikein kunnolla latautuukohan ne. One of the javelin's shields just went down. Javelin just took a massive shot from that Idris. Got a visual on that Idris. You know what to do. Suojat on aika heikkona. Uh-oh. Tää virtuaalijoystickkin on kyllä pahin mahdollinen.
se on tyhjänä sitten. Sitten tässä virran säästö päälle. Tää virta-asetuksista niinku defaultit. Spammii taas ohjuksia. Melkoinen monsteri. Tää on niinku lohikäärme käytö. Fantasiapeleissä on lohikäärme täällä. Tartitisissa on Idris. Jäljelle. Nyt yritetään laskeutua uudestaan tonne Jerikoon. Xenodretteja näköjään tulevia paikalle. Näköjään ottanut javelini keskikohtaan osumia. Pelaajien pitäisi kyllä nopeammin tyhjentää noita aluksia ennen kuin voidaan niinku okei, se alkaa räjähtää kohta. Ouch. Okei, tässä nyt... Tässä boksahtelee. Täälläkin boksahtelee. Noniin. Eli... For anything cargo related, the terminal's your best bet.
Joo, ei, nyt, ei, nyt ei oikein onnistu tää myynti. Varmaan sen takia, kun tehtävä pukas. Just sen takia, kun mä... Mulla droppas kesken kaiken. Mulla on jopa yksi, ei kun kaksi. On täällä korjausta. Muka ei korjata. Tuolla telakallahan ei saisi tietysti varmaan ylittää nopeuksia. Täytyy mennä tuonne avaruushuoltoasemalle sitten.